Mindfulness-video, elämä on täynnä odottamattomia muutoksia, haasteita ja kaoottisia aikoja, näennäisesti loputon luettelo askareista, tehtävistä ja määräajoista, jotka näyttävät kasaantuvan, on helppo pyyhkiä pois edes ymmärtämättä sitä, tämä voi saada sinut tuntemaan kadonneen ruumiissasi, mielessäsi ja hengessäsi, on tapa parantaa elämääsi kaoottisimpana tai stressaavimpana aikana, tutkimukset ovat osoittaneet, että tietoisuus on avaintekniikka kehosi, mielesi ja henkesi parantamiseksi tilanteesta riippumatta, jopa kaaoksen aikoina. Tämän videooppaan avulla opit, mikä on tietoisuus ja tärkeimmät tekniikat tietoisuuden lisäämiseksi. Tämän seurauksena opit parantamaan koko olemustasi näinä kaoottisina ja haastavina aikoina. Käsiteltyjä aiheita, 3 syytä olla tietoinen siitä, että voit kasvaa ihmisenä, 3 tapaa olla tarkkaavainen kaoottisen työpäivän aikana, 5 syytä, joilla sinun tulisi harjoitella tietoisuutta tänään, kuinka tietoisuus parantaa mieltäsi, kuinka olla tietoinen ammattilaisen tavoin 3 vaiheessa, kuinka rentouttaa kehoasi tietoisuuden avulla, top 3 mindfulness-käytäntöä kehon, mielen ja sielun rauhoittamiseksi, top 3 tapaa rauhoittaa mieltäsi mindfulnessin avulla, top 4 myyttiä mindfulnessista lopettamaan usko tänään, top 5 tapaa tulla tietoiseksi kaoottisen aikana ajat.